Hei, olen Anitta, Jeloon yrittäjä. Olemme juuri muuttaneet tänne Hoviraitille Tavastin kauppakeskukseen. Meillä on se sama valikoima kuin Vapaudenkadulla, missä toimimme yli 4 vuotta. Eli täällä on Mosmosin farkkuja, Bisakin farkkuja, Barfotan, Laina Voslon yläosia, Rosamundeekin löytyy vielä, Anverdin mekkoja ja jakkuja. Erikoista meillä on se, että täällä tiedetään kyllä mikä housu käy, että kannattaa tulla sovittamaan. Olen apunasi täällä jokaisena päivänä. No niin, nyt on laitettu tälle nukelle. Laina Voslon tämmönen löysä neule. Meillä on näitä ollut jo toista vuotta. Tässä on ihana materiaali. Tää on viskoosi, merinovilla, kashmir, poluamidi, pehmeä ja ohut. Ei ole kuuma. Niin me laitetaan tästä tää etureuna tänne farkun sisään. Niin sit se ei näytä niin löysältä. Siitä voi laittaa sen verran kun tuntuu. Ja sitten se takaosa jää pepun päälle ja se menee sitten jo lähemmästi peppuun. Ei jää niin löysäksi. Noin. Tän hetken housunlahkeen leveys on joko pilli tai suorapuntti tai sitten bootcut. Ja nyt pillilahkeita ei enää lyhennelläkään sopivan mittaiseksi, vaan ne jätetään joko kengän päälle kasaan, tämmöiset mukavat rypyt, tai sitten se rullataan kapeeta tämmöistä nauharullausta, mikä saa jäädä vielä vähän sillä tavalla epämääräisesti, että se ei olekaan niin tasaisesti. Se on vähän rohea. Näin.